Tässä se on jätkäsaari kuviteltuna. Tässä vähän tarkemmin. Tästä nähdään Rion kadulta. Siinä on verkkokauppa ja bunkkeri. Jätkäsaaritilaisuus, suurin ikinä järjestetty jätkäsaaritilaisuus. En muista, että olisi pitänyt jakkarat kaivaa penkistä esiin. Mun nimi on Matti Kaijasikko. Mä oon Helsingin kaupungisuunnitteluvirastossa länsitämäprojektin päällikkönä, koulutukseltani arkkitehti. Ja on ollut tässä hommassa nyt reilu 12 vuotta, eli niin kauan kuin Jätkäsaarta on suunniteltu. Ja tää sali, missä me ollaan, on tää huutokonttorin nimi tulee siis siltä ajalta, kun satamassa noin puolet työmiehistä tuli aamulla 5 töihin ja tässä salissa ilmoitettiin, mihin laivoihin tarvitaan kantajia. Ja sitten ne kiikutettiin täältä Jätkäsaaren laitureille ja sitten myös tuonne Sörmäisten satamaan. Päivä oli ohi, niin iskettiin palkkapussi käteen ja jos oli aamulla kuntoutua uudestaan töihin, niin olivat taas 5 odottamasta. Siitä tämä huutokonttori nimi ja tämä on tämä projekti nyt niin iso, että kaupunki on katsonut tarpeelliseksi, pidetään tällaista infokeskusta yllä. Että tämä on nyt jatkossa melkein päivittäin auki. Tämä on vähän ollut sellainen, että me on 6 kuukauden työsopimusta aina koordinaattorin kanssa ja sen takia, että tästä aina tiedän, mikä se viimeisin on, mutta nyt näyttää siltä, että tämä on päivittäin auki. Ja nyt varsinkin kun asukkaita on jo 2000 Jätkäsaaressa näitä uusia asukkaita, niin tämä on aika kivasti käynyt väkeäkin. Me yritetään tätä näyttelyä myös koko ajan päivittää ja täällä on myös tilaisuuksia tosi paljon, että ketkä on jätkäsaarelaisia, niin täytyy voi myös vuokrata vaikka yhtiökokouksia vastaavaa. Nyt aloitetaan itse Jätkäsaaresta. Tässä on perspektiivikuva, joka on jo osittain vanhentunut. Tämä suunnittelu on siitä jännää, että koko ajan asiat muuttuu, mutta jotkut perusasiat yritetään pitää ennallaan. Ja meillähän on vielä se, että kun me suunnitellaan näitä, niin poliittinen päätöksenteko ikään kuin saattaa joskus palauttaa meidän suunnitelmia. Niin kuin vaikka tuohon vastapäätä oli kaavailtu Helsingin korkeinta hotellia ja se toukokuussa kaatui valtuustossa 1 erolla. Ja se näkyy vielä tuolla meidän perspektiivikuvassa tuolla. Mutta meidän ei vielä kannata näitä päivittää, koska meillä on muitakin suunnitelmia nyt muuttumassa silleen koko ajan. Mutta Jätkäsaari on ollut satama vuodesta 1913, eli 100 vuotta sitten aloitettiin satamatoiminta täällä. Pääsyy minkä takia satama tänne rakennettiin oli ensinnäkin se, että täällä on aika syvät vedet luonnostaan, ja toinen on, että Helsingin Niemen ympäri rakennettiin rautatie, joka nyt sitten on pääosin jo purettu ja siinä on muussa baana pyörätienä ja sitten tuolla rannoilla se on osittain puistoksi muutettu ja niin edelleen, mutta kuitenkin. Ja Jätkäsaari on siitä kans hyvin poikkeuksellista maata, että jos Jätkäsaaren kokonaispinta-ala on noin 100 hehtaaria, niin siitä vain 15 hehtaaria on luonnollista maata. 85 hehtaaria on täyttöä, ihmisen tekemää maata. Ja kun ne aikoinaan vuonna 13 sen täytön aloitti, niin ei ne ajatellut, että tästä tulee kaupunginosa ja
se on välillä hyvinkin sattumavarasta, että sinne on kipattu muun muassa 60-luvulla, kun Helsinki luopui katukivistään, niin kaikki katukivet kipattiin meren jättäsaista. Ja myöskin sodan aikaa, mitä taloja tuhoutui, niin mitä taloista jäi jäljelle, niin ne kipattiin tänne. Eli sen puoleen täällä on hyvin paljon tämmöistä teknistä selvittämistä. Ennen kuin päästään rakentamaan oikeastaan jo myös meidän kaavavaiheessa. 70-luvulla tuli konttitekniikka käyttöön ja Jätkäsaarista purettiin tosi paljon semmoista pienempää rakentamista ja tästä tuli aika puhtaasti asfalttikenttä. Toi vuoden 2004, kun satama oikeastaan taisi olla yksi vilkkaimpia vuosia ikinä Jätkäsaarissa. Mutta siitä näkee, että rakennuksia on tosi vähän, mutta noita ruudukoissa olevia värikkäitä kontteja oli tosi paljon. Ja nehän oli korkeimmillaan niin toi 6. kerros. Jätkäsaari viime talvena. Rakentaminen on alkanut, vuoden vaihteessa oli 1000 asukasta, nyt on noin toinen tuhan muuttanut tämän vuoden aikana ja vuoden loppuun mennessä meillä on melkein 2800 asukasta jo näiden niin uusien suunnitelmien mukaan. Ja tuosta oli keskustelu tuossa Pienosmaan jäädessä aikaisemmin, niin Jätkäsaaressahan on jo ennestään asunut noin 3000 asukasta, eli noin Ruoholaiden kanava eteläpuolista asukkaat on laskettu kaikissa kaupungin tilastoissa jätkäsaarilaisiksi jo niin kauan kuin ne on ollut olemassa. Eli oikeasti Jätkäsaaressa asuu jo 5000 asukasta. Miksi Jätkäsaaressa rakennetaan oli peruste on se, että Vuosaaren satama pitkän harkinnan jälkeen lopulta rakennettiin. Vuosaari liitettiin Helsinkiin 1966 ajatuksena, että sinne rakennetaan suursatama ja ydinvoimala. Voimalaista tuli kaasukäyttöinen, mutta satama jo vähän varhaimmin, mutta toi satama valmistui sitten marraskuussa 2008. Ja samanaikaisesti siis myös toi Kalasataman alue vapautui sitten uudeksi kaupunginosaksi. Sitä myöten, kun tämä päätös poistuvainen alusta tehtiin, me aloitettiin kaupunkisuunnitteluvirastossa Jätkäsaaren suunnittelu ja vuonna 2006 hyväksyttiin Jätkäsaaren osayleiskaava. Valitan, että nämä on englanniksi nämä esitykset, mutta tämä on mun Jätkäsaaren esitys numero 371. Mä en kerki ihan joka tilaisuuteen erikseen uutta PowerPointia tehdä ja mun mielestä tämä sopii tähän tilaisuuteen kaikkein parhaiten. Tämä on esitetty maaliskuussa tuo Cannesin kiinteistömessuilla. Pikkusen kävin muokkaamassa tätä ennen tilaisuutta. Mutta osayleiskaava tarkoittaa, että se on tavallaan se on se luuranko, jonka ympärillä sitten asemakaavat rakennetaan. Siinä päätetään, miten pääkadut sijoittuu, missä on asuntorakentamiset, missä on puistot, missä satamat ja niin edelleen. Ja kun tuo pienoismalli on tuolla, niin se on tämä sama malli vuodelta 2006, niin kun suunnittelmat koko ajan pikkusen muuttuu ja päivittyy, niin tietyllä tavalla se malli kertoo vieläkin sen, mikä on meidän suuri tavoite, mutta siinä seinällä on semmoinen kartta, josta on varmaan 120 eri versiota tässä 12 vuoden aikana tehty, niin se on tavallaan se viimeisin suunnitteluratkaisu, mitä ollaan tekemässä. Eli koko ajan tulee pieniä muutoksia, mutta perusrakenteeltaan tämä on pysynyt ihan samana. Tämä on se kartta, mikä koko ajan päivittyy. Ja tässä nyt näkyy tuo Hernesaarikki, josta nyt tänään en sen enempää puhu, mutta sen osayleiskaavahan palautettiin toukokuussa kaupunginhallituksessa. Lähinnä sen takia, että kaupunginhallitus katsoi, että kaupunki ei lähde helikopterikenttää sinne rakentamaan. Joten sitä nyt sitten tehdään uudestaan ja se ei ole tämän päivän teema. Mutta Jätkäsaaressa olennainen idea on se, että täällä on noin 9 hehtaarin kokoinen puisto. Tämän kulmakunnan ainoat viheralueet on siis hautausmaa ja mielisairaalan piha. Ja sitten ihan pieniä tämmöisiä korttelin kokoisia puistoja, niin kuin täällä on Sinetrikopin puisto ja jotain muutamia pieniä puistoja Ruoholaisissa. Mutta tällainen kaupunginosa puisto, joka on siis pinta-alaltaan kutakuinkin kaivopuiston kokoinen, muoto on vaan kovin erilainen. Ja kun Jätkäsaaren karttaa katsoo, niin aina tuo mittakaava vähän tuppaa. Oli vaikea hahmottaa, mutta täällä on siis virallisen kokoinen jalkapallokenttä. Eli tuossa olisi olympiastadion kokoisena. Eli tämä alue on ihan valtavan suuri. Ja
aseman kaavoja on tehty vasta, jotka siis ohjaa rakentamista, niin tältä alueelta ja tältä alueelta. Nämä on kaikki prosessissa. Ainoita ei työstetä vielä ollenkaan tämä. Siellähän on tällä hetkellä muun muassa betoniasema, joka tuottaa sitten niin kuin märkää betonia työmaille, eikä tarvitse niiden altojen sitten kaupungin läpi ajaa. Sitten mä ajattelin, että tässä on hyvä näyttää ihan tämmöisinä ikään kuin yksittäisinä teemakortteleina, minkälaisia ajatuksia Jätkäsaaren tulossa. Suurin osahan on aika normaali ja hyvinkin kaupunkimaista rakentamista, mutta meillä on näitä ihan uniikkiratkaisuja. Tämä on tämä puukortteli, jossa on SRV:n ja Stora Enson ja kaupungin ATT:n yhteishankkeet. Ja tässä se perusajatus on se, että kaikki talot on betonin sijaan puurakenteisia. Ja se puu on tämmöinen ristiin liimattua lautaa, jonka maksimidimensiot on siis 16 metriä pitkä elementti, 3 metriä korkea ja 45 senttiä paksu. Ja siitä on erittäin paljon kokemuksia ainakin Ruotsista ja Itävallasta. Ja tässä nyt sitten tehdään tämmöinen näyttelyhanke Suomeen. Meillähän puuta riittää, mutta voi olla jopa niin, että nämä elementit tehdään Itävallassa vaikka Suomeen rakennetaan. Liikuntapuiston reunalla, että tämä on vanhassa kaavassa, ja tästä on nyt paraikaa uusi asemakaava. Tekellä, joka hyväksyttiin, ehdotus hyväksyttiin pari viikkoa sitten kaupunkisuunnittelulautakunnassa. Meillä on ROK-kortteli. Tässä on ajatus, että tässä on pieni tontti toimitiloille, joka on tämmöinen Rock Trade Center, eli tämmöinen musiikkiviennin keskus, mutta sitten olisi myös tämmöinen taiteilijakoti eläköityville rockmuusikoille ja routareille. Ja 74 liiket siellä oli kapakka siinä alla, joka oli aika legendaarinen jo nyt. Nämä kuvat on vanhoja. Mä en itse asiassa ole ihan viimeisimpiä nähnytkään, mutta toi Rock Trade-valkeen on makeasti tässä luvussa. Sitten meillä on townhouse, joka on tavallaan niin kuin vanha ja rivitalo, mutta ehkä vähän isommassa skaalassa. Ja näitä on kolme kahden rivin niin kuin edessä ja takana olevat pätkät tämmöisiä. Niin nyt oli ensimmäistä just tarjouskilpailu, niin eilen tuli kiinteistövirasto ensimmäistä 200 tarjoukset ja niitä tuli 4, että jännä nähdä, mitä niistä sitten syntyy. Nämä on siis siinä Saukonpaanen puolella ja näiden edessä on siis vesikanava. Ja todella, todella hieno paikka ja aika uniikkeja taloja. Sitten nämä kuvat on niin kuin syötävää hiukan vielä keskeräisin. Nämä on meidän kesäteekkarin tekemiä, niin tässä lähinnä on viesti, että se tulee, mutta se tulee vasta 20-luvulla, koska tämä keskuskortteli edellyttää, että Jätkäsaaressa asuu niin paljon asukkaita, että niille keskuskorttelin liiketiloja on sitten myös asiakkaita. Sitten matkustajan satama on oikeastaan semmoinen, mä sanoisin, suurin pieleen mennyt ennuste, mitä me on tehty. Eli kun me tehtiin siis osa-yleiskaavaa, niin vuosia Tallinnan terminaalissa oli kulkenut 3 miljoonaa matkustajaa vuodessa. Mutta sen jälkeen matkustajamäärät on tuplaantunut ja nyt on noin 5,8 miljoonaa ja uutta terminaalia puhutaan. Tämä on uusi terminaali, joka pitäisi olla joskus vuosikymmenen lopulla valmis. Ja sitten siihen kaavassa on ajateltu, että siihen voisi tulla tämmöinen aallonmuotoinen hotelli, mutta tosiaan niin sillä ei ole vielä hotellioperaattoria, siitä ei tiedä. Sitten on bunkeri, josta aika moni on sitä mieltä, että se on ruma. Mun mielestä se on komea. Kaunis ei missään tapauksessa ole, mutta komea kyllä. Ja se on pelkästään niin vahva talo, että sen purkaminen on jo ihan ylivoimaisen työlästä. Niin tässä on pikkusen ehkä vanhoja kuvia, mutta tämän hetken näkymät on sellaiset, että siitä on valmistumassa hankesuunnitelma, että sinne tulisi maantasoltin uimahalli, jossa 25 metriä pitkä allas on 40 metriä leveä ja sitten tulee siltä vaan täysin ajantasainen, että siellä voi kaikkia vesijumppaa ja kuntovintia ja vesijuoksua ja kaikki harrastaa yhtä aikaa. Että siinä liikuntavirasto on lähtenyt siitä, että mitään puolikasta uimahallisia ei tehdä, vaan ihan täysin. Ja ylös tulisi 4 vierekkäistä palvelukenttää, jotka voi siis olla voimistelua tai koripalloa tai lentopalloa tai mitä vaan. Ja sillä ajatuksella, että Jätkäsaaren
kahteen kouluun ei sitten tehdä lainkaan liikuntatiloja, vaan kaikki koulut sitten täällä liikkumassa. Ja katolle tulisi rivitalokortteli ja se on niin korkealla siellä, että sieltä näkee horisontin Pihlajasaaren noista asunnoista. Liikuntapuisto tulisi sitten bunkerin eteen, eli tässä on bunkeri, tässä on sataman nykyinen terminaali. Tähän puhutaan kolmen kentän liikuntapuistoa, josta ajatus tällä hetkellä on, että talvella tässä pääkentällä olisi tekojää, tässä keskikentällä olisi kupla ja tämä kolmas olisi sitten talvella vähän niin kuin vähemmän käytössä, mutta kesällä siinä olisi kolme jalkapallokenttää ja sitten pienempiä kenttiä. Tästä on käynnistymässä nyt uusi suunnitteluvaihe, tämä on niin kuin ensimmäisen vaiheen ja tässä maaperä siellä alla on niin pehmeä, että siihen ei pysty taloja rakentamaan, joten todella on aika onnekasta, että tämmöinenkin paikka löytyy. Mutta se, miten ne kentät pystytään perustamaan, että pystyy kasassa sitä on tutkittu aika pitkään jo monta vuotta, niin nyt se alkaa ratketa lähinnä se, että ne on sieltä vähintäisiin. Mutta tämä yhdistelmät, ne on uimahalli, palveluhallit ja nämä kentät kaikki vierekkäin, niin tämä on Etelä-Helsingin melkoinen palvelu, että jos ajatellaan Hesperian puisto ja pitkän sillan eteläpuolista Helsinki, jossa asuu joka kuudes helsinkiläinen, niin täällä ei ole ensimmäistäkään liikuntapuistoa. Täällä on kaksi kenttää, Väiski ja Johannes, mutta nyt saadaan ihan täys liikuntapuisto. Ja sitten ainoa uimahallikin sillä alueella on Yrjönkatahalli, joka on vähän poikkeushalli. Niin tavallaan tämä tulee olemaan paikka, johon kantakaupungin asukkaat tulee siis paljon muualta kuin Jätkäsäädöstä ja Ruoholaisesta. Sitten tämä puisto siinä keskellä. On saanut nimen Hyvän toivon puisto, Gudahopsparken på svenska. Ja sen ajatus on, miksi se on tuolla keskellä, on ensinnäkin se, että Helsingissä on kokemuksia keskustapuistoista vähän sellaisia, että pimeässä aikaa ihmiset pelkää liikkua siellä ja ne on oikeasti aika turvattomia. Niin tässä on ajateltu tämmöistä sosiaalista kontrollia, kun se on tämmöinen pikkulainen, niin ihmiset pystyy jatkuvasti valvomaan, mitä siellä puistossa tapahtuu, koska molemmin puolin siinä on pelkästään asumista. Ja sitten kulkee tuommoinen metroasemalle kaikkein luontevin reitti. Toi sininen ei ole vettä, se on se pyörätie. Ja sitten siellä on paljon leikkipaikkoja ja sitten myös päiväsaikaa päiväkotiin pihoja. Ja se mikä tässä on erikoista, että Jätkäsaaren siis topografiaa nostetaan niin, että tuolla kun näkyy toi kenttä, niin sen korkeus merenpinnasta on 12 metriä, kun se vähtipohjaisesti satama oli 2,7 metriä keskimäärin merenpinnan yläpuolelle. Tästä koko alueesta tehdään ikään kuin semmoinen keinon kukkula, että sadevedet valuu luonnostaan takaisin mereen. Siinä on monta muutakin syytä, esimerkiksi se, että pystytään esteettömästi saamaan yhteydet pihoille ja viilottamaan autohallit vähän niin kuin samaan tasoon kuin puisto siinä vieressä ja muuta. Sitten kun tässä vuosikausia on tätä tehty, niin aikoinaan kun käynnistettiin, niin meillä oli aika paljon ruoholahtelaisten kanssa semmoista debattia, kun Ruoholahti on sillä tavalla vähän samankaltainen alue kuin Jätkäsaari, että se on rakennettu hyvin lyhyessä ajassa ja kaikki asukkaat on tavallaan muuttanut sinne niin kuin kerrallaan. Mitä kokemuksia heillä on, mitä sieltä puuttuu? Ehkä mitä niin kuin Jätkäsaareen, tietysti heillä itselleen tulisi palveluina ja sitten uusille Jätkäsaareille, niin oli kaksi selvää vastausta. Pulkkamäki ja uimaranta. Et Pietsuunhan ei ole hirveän pitkä matka, mutta ajatus siitä, että voisi käydä uimassa vaikka tämmöisenä päivänä ennen kuin lähtee töihin, niin onhan se aika kiehtova. Ja tässä suunnitelmassa nyt sen puiston eteläosassa on yhdistetty, eli talvella se Pulkkamäki laskeutuu sitten sinne uimarannalle. Ja tässä on sitten tämmöinen vähän mystinen kuva siitä uimarannasta tänne suunnitelmassa. Eli tuolta se Kaareva puisto lähtee nousemaan ylöspäin ja tässä on sitten uimaranta. Tuonne kartalla, toi uimaranta ja tuossa on se puisto. Mutta jokunen vuosi pitää odottaa ennen kuin nämä on valmiita. Sitten meillä on kanavia, kaksi kanavaa ja osa syy miksi niitä tehdään tietysti se, että ne on aika hienoja miljoita, mutta toinen on, että meillä on vähän vaikeuksia voisi saada venepaikkoja Jätkäsaareen, koska toi matkustajasatama lohkaisee siitä aika suuren osan siitä rannasta, mutta toinen, että ihan se lounaisranta, ei luoteisranta on niin tuulinen, että ihan suoraan sinne ei voi mitään tehdä, niin nämä kanavarannat on samalla moottoraineiden ikään kuin satamapaikka. Ja sitten tässä vielä, sitten on kuitenkin kaksi ihan venesatamaa, jotka on lähinnä sitten purjeveneille. Sitten on vielä erikseen on sitten ihan yksityinen hanke, että tämmöinen venehotelli
moottoriveneille, jossa vene ei siis jää vesiin, vaan vesille, vaan se aina kun se merelle käynti loppuu, niin trukki nostaa sen tuollaiselle hyllylle. Ja tästä on nyt asemakaava menossa kaupunginhallitukseen ihan lähipäivinä. Tämä on maailman suurkaupungeissa melkoisen yleinen, koska missä maa on, varsinkin merenranta on vähissä, niin tämä on aika toimiva ratkaisu. Sitten meille tulee jätteen imunkeräysjärjestelmä, joka nyt on, tämä ei ole ainoa paikka, tuo Espoossa on jo Suurpelossa aloitettu, Kalastamaa tulee, Ruovuorenrantaa tulee ja taitaa Tampereellakin olla tuo Vuoreksen alueella. Niin, tämä on siis järjestelmä, missä jätteet kulkee katujen tai puistojen alle noin 50 cm putkeen. Se on siis suuri keskusimuri, vähän niin kuin kodessa voi olla keskusimuri, mutta tämä on koko kaupungin osan kokoinen ja sitten ne päätyy kontteihin jätekeskuksessa, joka valmistuu lokakuun lopussa ja otetaan käyttöön marraskuussa. Ja tämä on aika yleinen kans maailman isoissa kaupungeissa. Tämä vähentää huoltoliikennettä valtavasti, ne roskisautot ei tule enää pihoille ja tämä myöskin lisää intoa kierrättää, koska tämä on aika siisti järjestelmä. Siis tähän tulee 4 jaetta, mutta ne kulkee samaa putkea pitkin. Eli siellä on jonkinlainen anturi, joka mittaa näitä. Säili on täynnä ja se avaa reitin putkeen, joka vie sen vastaavaan konttiin. Se on se jäteimun keskus, joka on siis ihan valtava iso rakennelma, jää sinne puiston alle ja se on siellä nousemassa. Sitten Jätkäsaari, kun on pääteemaltaan kantakaupungin laajennus, miksi se on myös hyvin tiivis kaupunkirakenteeltaan, niin joukkoliikenne on ratikka. Ja tässä on päästy hyvään yhteistyöhön OKL:n kanssa, koska ajatus oli, että ennen kuin ensimmäiset asukkaat muuttaa, niin se lähiratikka on jo operoimassa. Eli 8 aloitti ennen kuin tuonne Salkopaateen muutti ensimmäiset asukkaat, ja 9 aloitti ennen kuin ensimmäiset asukkaat muutti S-asuntojen taloon tuossa lämpönä punkkeen. Ja sitten vuonna 2027 tämän hetken näkemyksen mukaan se näyttää suunnilleen tältä, mutta monta kuvaa me joudumme päivittäin, koska tässäkin on jo tähän kuvaan tullut muutoksia. Toisesta suunnasta tämä on se aloituskuva. Ja tällä hetkellä meillä on 12 asemakaavahanketta käynnissä, joista ehkä ajankohtaisin on tämä sataman asemakaava. Sitten tämä puukortteli uudistetaan, koska puukortteli alun perin varattiin Marriott Hotellille. Se olisi pitänyt tulla suuri kongressihotelli, mutta he peruivat varauksensa. Kiitoksia. Aloitan tuon filmin tuolla pyörimään. Mulla on semmoinen reitti, että me kävellään tästä Välimeren katua tuonne Salkopaateen. Siellä on 2 korttelia valmiina ja 3 nousemassa. Mennään sieltä. Sitten ikään kuin lähdetään tulee keskuskorttiin kohdalla, missä on siis nyt 8 päättäri, ja kävellään siitä Länsitaman katua, joka on jo rakennettu, ja sieltä mennään Verkkokaupan katolle, joka voi kestää vähän aikaa, koska teitä on aika paljon, ja ainoa yhteys on hissi, mutta se on aika iso. Mutta kuka ei ole käynyt Verkkokaupan katolla? Okei, kannattaa mennä. Siis se on siis niin korkea, että sieltä näkee koko Jätkäsaaren. Ja tajuaa myöskin, että vaikka tässä rakennetaan hirveästi, niin miten vähän oikeastaan vastaan tehtyä. Ihan nopea juttu mulle. Mä oon täällä Open Helsingin puolta. Mä otan kuvia, joita saatetaan laittaa sit esiin Open Helsingin nettisivuille, ehkä. Onko täällä ketään, joka ei missään nimessä halua olla näissä, niin käsi pystyy, niin mä tiedän varoa, että sun saama ei tule mukaan. Mä en näe ketään. Kiitos. Päättyy se kierros siihen. Tähän tullaan. Talo valmistui.